Kattokaas pojat, uudet pipot. Mitäs ootte mielipuolta? Sulla se on päässäkin. Miten se on mahdollista, vaikka se just tuli? Tää on erilainen. Hirvipipo. Aika hyvä rosvipipo. Tänne pehmonen. Onko pehmonen? Kuohkea. Onko? No. Naisten pipo. Kato, tätä ei ole vielä hiellä kuorrutettu, tää oranssi. Tää tuntuu ihan paljon paremmalta. Hei Antti, tää ei ole naisten pipo, vaan se on metroseksuaalipipo. Mikä? Ne on semmoisia, jotka harrastaa ainoastaan metrossa seksiä. Niin. Suomessa pitää olla aika pikaisia, koska ne metroit päästä päähän kestää. Minkä välinen tämä on, jos tää on harmaa? Se on vaaleaharmaa ja tummaharmaa. Ei vaan, tällähän oli joku nimi antrasiitti. Joo. Tää on antrasiitti. Mikrofoni, kato. Mikrofoni. Mikrofonipipo, rosvopipo. Metroseksuaalipipo. Metroseksuaalipipo. Ja hirvipipo. Tällä saa hirviä. Mikäs mulla on päässä? Mä muistan enää. Ei, toi on siis. Sulla on tuo. Juhana Viljamaan lempiväripipo. Siis tuo on niin Open Astra 88. Kaikki Astro tän tuo värissä. Tätähän voi käyttää myös tälleen. Miten se oli muuten sulla se mikä se sun tyyli oli? Pipon käyttötyyli. Isäntätyyli. Niin. Isännät sen käyttää niinku tällä tavalla just. Se ei saa olla missään nimessä poikittain tuo tötsä. Joo. Vaan se pitää olla pitkittää. Orikille, kun meni valaamisesta se hypsäkkiä lähti avaa, että... Teppi toi sama imitaatio tuolla metroseksuaalilla värillä. Sopiiko valmettimiehelle metroseksuaali? Isännät ei kyllä yleensä käytä mitään metropipoa. Mieti, Hentunen rassa on se valmetti ja tuo värinen pipo päässä isäntätyyli. Sylkäsitkö sä sun päälle vielä äsken? Nyt raivoat jostain työkoneesta. Perkele, arva! Vittu sen se letku, se paukahtaa aina. Hetikö sen kauhan laskee maahan, niin se menee se letku. No vaihappa sitä sitten sillä ruostuneella jakarilla, kuule, väännät sitä pulppia. Ei perkelekö sieltä lentää sitä öljyä ja se on jäässä ja... On tämä saatana työmaa! Tämä on kyllä tämä Suomen yhteiskunta. Sitten ne verottaa sitä. Ne verottaa polttoaineita. Hei, sulla on Janne joku... Se ruotsin serkku oli kertonut sulle joku testi. Joo. Eli Jörn. Jörn? Ja Valrus. Niin. Ei. Vaan sen veli. Siis, niin, sen veli, mutta siis Nallekinhan on minun hyvä kaveri. Niin ruotsalaisethan on kuulemma aikanaan testannut tuo, että pipo on kestävämpi kuin kypärä. En lähde itse sitä vielä uskomaan, mutta testihan oli siis suoritettu sillä, että kypärä on heitetty korkealta maahan ja sen jälkeen heitetty pipo. Ja ruotsalaiset väittää, että pipo selvisi paremmin tästä testistä. No mennään heittää se ländiauton päältä, niin nähdään. Tämän testaamme. Selvä. Tämän testaamme. Tämä on kuitenkin nyt Uber-pipo, niin tämä voi ehkä samanlaiseen niin kuin testiin laittaa kuin ruotsalaisen pipo. Kyllä. Nyt sitten jengiä ja pipot päästä. Niin kuin... No ehkä siinä on se tuulihomma. Mä voitais sekin testata. Meillä on se Milwaukee. Niin. Mikrofoninko? No niin. Mikrofoni. Ootko varma, että mikrofonipipoko on se, mikä kestää? Kumpi ensin? No, sanoisin, että aloitetaan kypärästä, koska se on kuitenkin voittajasuosikki. Joo. No niin. Nyt ei vaan nyt. Jai, jai. Se tarkoittaa, että niin kypärä on erittäin hyvä laatu. Se on superlon kypärä. Miten se meni se sääntö? Tuliko se empitä? Kyllä sitä ainakin lentää jotakin. Tosta taisi lentää. Varmaan tuolta no lakkasystä. No ei paha, kypärä on pieniä sivuosonne. Sitten pipo. Ei. Mikrofoni. Ei pompannut. Ei muuten pompannut. Tää aikalla liima. Tää ei tullut mitään. Uskomaton. Ruotsalaiset oli oikeassa. Pipo on kestävämpi kuin kypärä. Niin no, niin se näyttää olevan. Mutta ehkä kuitenkin niin jatkossa niin suojataan ainoastaan ruotsalaisia päitä pipolla, kun ajetaan. Mutta tehdään se tuulitesti ensin kuitenkin. Joo, koska onhan tossa myös se, että vaikka pipolle ei tossa käynyt mitään, se ei välttämättä tarkoita sitä, että se on sama asia iskun kanssa. Meidän pitää ehkä testata sekin. Voi joo, ottaa vähän siihen myös tarvikkeita, joo. Niin odota Janne siihen. Selvä. Eli jätkällä on nyt täällä niinkö
paikallinen tuulivoimala. No, kaikki te tiedätte, Vilmaakke on meidän sponssi. Ja kaikista niistä vempeleistä mitä, ja työkaluista, mitä me ollaan saatu sieltä, niin tää on yksi mun lemppari. Tää on oikeesti siisti. Tässä on kolme eri säätöä. Tää jänis tarkoittaa, että silloin tuulee. Ja tuulee muuten helvetin paljon. Kokeillaanko ensimmäisenä semmoisen... Kuunnelkaa tätä, kuunnelkaa! Että sisään sen kuulon! Tuo heruttelu on aika semmoista kisaa. Kato nyt. Testataanko ensin sillä pehmeimmällä vaihteella? Ja kilpikonnan moodilla. Niin. Täällä on nyt valittuna kilpikonna. Eli se on jäniksen vastakohta. Joo. Elikkä tää ei juurikaan tuule. Hyvin pelaa. Joo. Nyt on jänis. Nyt on jänis. Oletteko valmiita jäniksen? Minä oon. Miten Juha? Minä oon. Testataanpa kypärällä. Tässä saattaa olla mitä ruotsalaiset ei tajunnut. Siis se ei välttämättä ole edes ainoa asia, mitä ruotsalaiset ei tajua. Mennäänkö suoraan jänikselle? Koska kyllä kypärä kilpikonnan pysäyttää. Kilpikonnanhan on itsekin vähän niinku kypärä. Aika jämäkkä. Se ei lähde päästä. Mutta me ei tarvii tähän noihin seuraavan kerran kuin tähän Pipo. Pipo 2.0.5. Niin siihen pitää tehdä remmi. Niin on muuta. Katsotaanpa tää. Nyt meillä on remmi. Koitapa nyt. Niin joo, kypärässä oli kyllä lasit. Ja periaatteessa... Kypärä saa tuon... Ei edes tuulen läpi. Tää on kohtaako lämmin. Puhallapa tuosta sivusta vielä. Kyllä se ehkä pikkusen, mutta... Aika jätkellä näkyy aivot siitä vähän aikaa. Mutta tiesittekö, että jos kilpikonna ajaa moottoripyörällä niin. Ja se kaatuu, niin sen kannattaa kaatua selällä. Miksi? No sehän on vähän niinku kypärä se selkä. Niin totta. No niin, ja sitten se iskutesti. Sen jälkeen, kun Juha on saanut hanurin testi, että tuuleeko sinne. Sitä sanotaan aina, että laita se sinne, minne päivä ei paista. Niin katsotaan, tuuleeko se päivä sinne? Tässä mä ensin testata kypärällä. Voi voi. Mutta kiitti Tuomo, että suostuit tähän testiin. Onks hän Tuomo? Oh. Naiselliset kasvot Tuomo. Tuomo on hänmies, eikö siis siimään? Jani, tää on tunkinvarsi, joka on uuperoitu. Uuperoitu tunkinvarsi, siinä on kyllä vetoajakin aika hyvä. Oi! Sulla on Mouhijärviläinen. Ai että kun mulla on kylkiluut paskana, tää voi vähän epäonnistua. Mutta no niin, ootko valmis? Olen. Tuomo! Miten Tuomolle kävi? Sillä ei ollut remmi kiinni, sen pää melkein sujahti pois sieltä. Tuliko mitään? Katso! Oliko tää tässä jo valmiiksi? En tiedä, mutta... Et sä lyönyt sille puolelle. Tuomo oli näin. Niin olikin. Sä löit tälle puolelle. Kato, Tuomo otti niin sanotun vastaiskun tänne. Eli sitä lyötiin tälle puolelle ja pomppa tuli taas. Onko tässä? Olisi ihan kiinnostava kyllä. No, katsotaanpa miten Pipo selviytyy. Mä oon kyllä melkoisen varma, että tän kaverin nimi ei oo Tuomo. Siis on se. Onko? Se on käynyt kaikennäköisissä leikkauksissa ja operaatioissa. Kato, kun ristiäisten jälkeen voi tapahtua paljon. Niin. No niin. Oot sä kyllä helvetin komea. On se. Vai jopa kaunis. Kato. Vai kaunis. Hei. Laita kypärän päälle sen. Money shotti. Oot sä varma, että sä osut tämän? Eh. Vittu, et puita sen mua päälle. Se on ihan hyvin mahdollista. Ei kannata tehdä isottia. Tästä tulisi hieno slow motion. Pitäisikö kuvata slow-moona? Laitapa slow-mo. Ei!
mitään. Kyllä nyt vähän tuli jotain. No pikkusen. Mutta ei tuo... Mitä kyllä noitten leikkauksien jälkeen ei tuo siis niinkö... Kuitenkaan paha oppipolta. Ei ookko jonkinasteinen kallovamma. Pipolle ei tullut mitään. Jos olisi ollut pipo päässä, niin ei olisi käynyt mitään tuossa kautta pudotuksessa tuolla. Tuomo! Nyt! Kummalle kävi pahemmin? Tuomolle vai Leppäsen? Hirveä pamaus nyt tuolta päästä. Se oli morje sille. Joo. No niin. Tuomo! Tuomo meni pipon sisään. Se oli semmonen pipotesti. Meillä on vähän hässäkkää tuossa noitte crosskartin sähköjen ja Tuomon kanssa, niin me ei oo kerätty noita teippivideoita niin tekemään. Niin tota... Yllättävän hyvä, kato Tuomo. Mä ajattelin, että jos me ruvetaan tekemään tämmösiä uuden tuotteen esittelyvideoita tänne, niin voitte kommentoida, että saako tänne julkaista tämmöstä vai pitääkö meidän vaan keksiä aikaa teippaamiselle? Mm. Mitä ootte mieltä? Kyllä me teipataankin sitten vielä. Aina kun tulee eli, uusia teippejä. Niin. Eli me ja Tuomo duunataan näitä videoita. Olipa se hauska. Kerro vitsille. Kiitos hei.